Lohtajalla paukkuu taas. Puolustusvoimat järjestää näitä harjoitusalueella perinteiset ammunnat, jotka tunnetaan nykyään nimellä Mallet Strike. Mallet Strike 1/26 harjoitellaan Suomen koko ilmapuolustusjärjestelmää niin maa-, meri- kuin ilmavoimienkin yhteistoiminnan kautta. Modernissa nykymuodossaan harjoitus on myös kansainvälinen, sillä Lohtajan ammunta-alue on poikkeuksellinen myös Euroopan mittakaavassa. Juuri missään muualla ei ole vastaavia mahdollisuuksia ja olosuhteita tehokkaaseen ammuntaan. Eikä sekään haittaa, että ystävät ja liittolaiset saavat Suomessa käydessään uudenlaista ja tehokasta harjoittelua, ja kotiin kertyy tuliaisiksi paljon hyviä ideoita ja kokemuksia. Suomen ilmapuolustuksen kannalta harjoituksen ytimessä on toki omien joukkojen ja varusmiesten kouluttaminen monella tasolla. Lohtajalla paikalla oli kattava valikoima ilmatorjuntaa, joista valtaosalla ammuttiin. Suurelle joukolle varusmiehiä tämä oli myös tilaisuus päästä ampumaan ensimmäisen kerran liikkuvan ilmamaalin maa-ammuntojen sisään. Kaikkiaan harjoituksen osallistuu noin 1900 henkilöä. Mielenkiintoinen ja uudenlainen vaihe harjoitustoiminnassa on varusmiesten kouluttaminen droonin torjuntaan. Uudet älytähtäimet ja häirintäjärjestelmät ovat droonitorjunnan joukkuetasolla, ja Mallet Strikeissa opiskellaankin sekä älytähtäinten peruskäyttöä että sillä ammuntaa liikkuvaan lentävään maaliin. Nerokkaasti vaaleina käytetään muun muassa droonin lennättämiä ilmapalloja, joista taistelijat saavat erinomaisen palautteen onnistumisestaan. Pallo sanoo box, jos ja kun osuma tulee. Lennokin torjunta oli nyt mukana ensimmäistä kertaa Lohtajalla, mutta sitä on toki harjoiteltu aiemmin muualla. Kaikkien harjoituksen yhteydessä ammutaan 4 eri ohjusjärjestelmällä, 2 ilmatorjuntatykkityypillä, konekivääreillä ja laivastomerellä omilla aseillaan. Taisteluvaiheessa ilmassa on helikoptereita, hornetteja, hookkeja, jopa 16 hornettia yhtä aikaa, hyökkääjän ja puolustajan riveissä. Nykyaikaisen taistelukentän jatkuvasti muuttuessa taivaalla käydään myös näkymätöntä taistelua elektronisessa ulottuvuudessa, jota tuotetaan lisää muun muassa erillisenä ostopalveluna Ruotsista. Kokonaisuutena harjoituksessa toimitaan 2 vaiheessa, ammuntavaihe ja taisteluvaihe. Jälkimmäisessä pyritään muodostamaan realistinen uhkaympäristö, jossa on lennokkeja, helikoptereita, hävittäjiä, elektronista sodankäyntiä ja sensoreita. Siinä lomassa harjoitellaan yhteistoimintaa ja koordinointia, päätöksentekoa ja tietenkin varsinaista ammuntaa. Kokonaisuudessa tutkitaan, kuinka hyviä omat operaattorit ovat ja millainen joukkojen suorituskyky on. Kyse ei ole siis pelkästään siitä, että osaako ampuja käyttää ilmatorjuntatykkiään, vaan kuinka kokonaisuus toimii. Aina ammusten latajasta ylimmälle taistelujohtotasolle. Ampukaa!